postimerkkiä, se oli 448. Mä ostin 2 korttia ja 2 postimerkkiä, se oli 128. Mä haluan kohta pari. Suoraan me otamme. Tuolla me käytiin. Siellä asuu sveitsiläisiä. Ei asu enää. Voi asua. Ei tunneta. Siellä on joku uusi, katso siellä kyllä. Oho, minunkin. Mennään koputtaa. Tästä lähtee baarimerkki. Tiukkaa. Voi Jeesus. Ja ostaa se pizzan palasun jatkaa. Kaikki on meidän videossa. Sillä liideri. Rastabaar olimme ensimmäisenä. Kyllä. Tosta Siljan on pitänyt noin 3 viikon ajan ostaa. Mä kuvaan vaan näitä portaita. No, Ostettiin pizzaa. kerran pizzaa. Meille nauretaan. Siinä on kyllä. Koska aina, malta aina vodka-parissa ei olla oltu. Sitten tulee tiukka paikka. On Hugo. Se on halpaa. Joo, oltiin sveitsiläisten kanssa. Saataisiin tulee tiukka. EF Official Disco, yeah! Aksis on aika tiukka paikka. Kojo. Ai niin joo. Hyvä. Ja vinyyli on aika tiukka. Mikä tää? Katso tätä miestä. Een foto? Otetaan kuva ton äijän kanssa. Tää on yksinäs.